Peksi näkyy huonosti, mutta tämä on Monster High toinen osa. Hän oli niillä väärinpäin se juttu nyt, kun se tipahti vähän siltä. Noniin. Huomenta, oppilaat! Huomenta, opettaja. Noniin, eli tänään meillä on tulossa 3, 4, 5, 6. Montako niitä on? En minä jaksa laskea, mutta niin kuitenkin. Niitä tulee lisää, niitä oppilaita. No, tultais nyt jo. Tum, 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 tum. Moikka, mä oon Operetta. Mä tulin tänne vaan oppimaan chocolia. Mikä on chocli? No täytyy kaakaan tekoa. En mä osaa tehdä kaakaota. Teemu. Millä kohtaus on annettiin leikata? Siis oikeesti, en mä osaa tehdä mitään kaakaota. Äiti teki sen aina. No menepä sinä sitten seisomaan sinne, tai siis istumaan. Siis, mitä sinä haluat nyt tehdä? Moi, mä oon friikki! Mä en ymmärrä, miksi meidän luokalla on niin oudet nimet. Siis ei halua, kuuntelakaan. Moi, mä oon friikki. Oikeesti mun nimi on Frankie. Saaks mennä? No niin, mikä takia sinä haluat tulla chillaa? Oli vähän kiva. Ja sitten on. Mä oon tukala. Tukala, tukala, tukala. Luola mies mä oon. Hei. Hei. En muista mitään enää. No ihan ja sitten on heidän veljensä, joka on Alaston. En ole! Tykkää videostamme! Minä ja veljeni teimme tämän. Oho, veli näkyykin siinä. No ja. Mitä sä sanoit? No ja, tilaa videoitamme. Niitä on aika monta. Joten, bye to be, eli heippa. No nyt se näkyy se keskari, mitä viime jaksossa yritettiin.